palataan pois. Tässä menee hyvää kaksitahtista bensaa, mä just tää lätkäs. No, Tähän menee vielä öljyä, eivät pelkkää bensaa, menee öljyä. Katsohan takos. Laitetaan niin hyvä kahvi. Lapset, tehkää lähde. Niin vittu, no kyllä se riittää. Otahan mä, Jaana, sulla on tikut. Suojella sitten on. On. Hyvä. Noniin. Jeesa ihan. Ihan sunglaasia. Ei vittu, se oli joku satana suutari. Noniin. Our friends need a hand. Nyt tapahtuu jotain. Ei siellä huoneessa tulee. Kato. Aika tykkuu silti. Aa. Tää on vähän niinku ohjuspata oli. Aa. Mä ajattelin, että paljon enemmän. Mä ajattelin, että sieltä vaikka kuinka paljon samaan aikaan. Mutta... Ihan aika hyviä. Ei huono yhdistää. Hyvä. Koko satana juttu palaa tuolla. Koska mikä sä pistit sinne vielä lisäksi jonkun? Noin iso tai kiinalaisia. Onko se vissiin mennyt vielä vai? Ei oo vielä papa. Mulla on tää vieläkin vähän. Kiinalainen. Meillä on täällä kaikkea hienoa hei vielä. Se on hienoa. Kentälle palaa kaikki pois. Se on jo kierrättämistä. Aa. Ymmärrätkö? Ei jää mitään ylimääräistä. Kyllä. Tässä käis heittää tällaisia noita. No mä jätän noita kyllä. Mä oon noita tullut, mä voin heittää niin. Käsiput. Jotain lisäksikin vielä. Kyllä tulee ääntä vai? Kyllä siellä imi. Kato, tuli sammu. Heitää vähän. Kyllä näkee armeijassa vielä heittää ihan granaatinkin viereen. Kyllä. Eiks mitään enempää tuu vai? Käykö se just tänään? Mikä se on? No joo. Mitä jumalautaa? Meillä Täällä on laitettu kaikkea pensatemppuja täällä. Pensaat on näköjään juhtelussa kaiken näköistä. Ollaan tehty kaikkia pensatemppuja. Vähän niinku lapsille kiellettyjä. Joku jymfaukkuu. Meteoriitti. Niitä on lisääkin täällä vielä. Meteoriitti, nää on hyvä töitä. Onko jumalauta räjähtänyt? Ei tainnut mennä. Näille granaatti alkoi. No jää joku kato. Taas on turvalliskata, kun valelee kaikki. Laitettiin varmaan joku pari pakettia roomalaisia ja bensaa. Joo. Siellä on omaa kivaa ollut. Kyllä. Me ollaan toi Henna Pektra kanssa vähän leikitty. Joo, älkää sitä Hennalle ainakaan kertoko. Kato, meitä granaatteja. Näkee vanha armeija, kaikki kato räjähtää suoraan siitä. Aina kun Sirpaleja olisi ollut, niin kaikki olisi kuollut. Joo. Eikö sä jotain pöllimiskeikkoja tai kaikkea minkä? Näkee, että armeijan mies heittää koko ajan granaatteja oikeaan paikkaan. Ajattelin, kun joka kerta pöysti, jos sirpalegranaatti, siinä olisi ollut muutamassa taavia. Mainaan saman tien. Aina suu kohdalla. Niin, by the way, niin me oltais vähän niinku lähdössä. Ai! No, poppuja vielä. Aika niin vielä lähtee. Ei uskoisi vielä kerran kannattaa liikenteeseen. Eli maaliskuus päästään lähteä kotiin päin. No siinä oli 25 sekuntia. Oliko?
Oliko se 2,5 sekuntia? Tuntuu ainakin, että vähän hullulta, se olisi tosiaan ollut se 2. Aa. Hei, vedetäänkö kaikki loput paketit ton kanssa?